reipas. Ei oo mun sormet. Sitä se ei välttämättä muuten osaa. Tai nätisti. No ottaa tosi. No, ottaa siihen näet. Miten mahtavaa. Ei oo sormet. Ole sormet. Se vähän vietti. Vitsi miten hienoa. Kato ihan. Sehän syö hienosti. Vähän tää on jännää, mutta... Joo. Näkee, että se niinku syö tosiaan niin onhan toi. Onhan se ihan mahtavaa. Älä sitä kippua syö. No, kuule kana maistuu.